No niin, morjesta vaan kaikille. Ja se on Phone-pelaaja täällä. Ja tosiaan tein uuden kanavan. Mulla oli siis vanhakin, mutta mä nyt lopetin sen, koska sain niin ruutettua puhelimen. Ja nyt mä alan kuvaan tälle kanavalle sitten puhelimella videoita. Ja joulun jälkeen tabletillakin ehkä tulee. Mutta ekaksi siis tämän videon pääaihe oli kuitenkin se, että kuinka sä ruuttaat sun puhelimen tai tabletin tai jonkun. Ja se saa olla ihan minkälainen vaan tahansa, kunhan on Android. Ja ekaksi menet Play-kauppaan ja kirjoittelen 4 Shared. Sitten panet tästä ja sitten siihen tulee se lataa. Tai en mä muista mikä siihen tuli. Ja sitten kun sä oot ladannut sen, sä avaat sen. Ja sulle tulee sitten semmonen rekisteröitymisjuttu aluksi, että sun pitää rekisteröityä. Ja sitten kun sä oot rekisteröinyt, sulle tulee tämä. Painat tästä search. Ja sitten root. Kirjoitat tänne root. Ja sitten otat tän King Root 3.3.0 suluissa root.apk. Siis otat tän, sitten painat tästä ja download. Sori, mun enkko on vähän surkea, mutta ihan sama. Ja odotan, että se lataa. Ja sitten kun se on ladannut, niin menet tämmöisen kuin omat tiedostot. Sitten painat kaikki tiedostot, Device Storage ja otat tän download. Sitten tähän tulee tämä King Root. Painat siitä. Sitten painat asenna. Ja painat tuossa ymmärrän, haluan asentaa sovelluksen. Asenna silti. Tässä ei ole mitään vaaraa, vaikka tuossa luki sitten tollain, mutta niin. Antanut sen. Sä meet avaat sen. Ja sitten painat tosta. Tuohon tulee tuohon vihreän palkin kohdalle semmonen root-juttu. Painat siitä. Ootat, että se tekee sen. Ja sitten sun pitää käynnistää uudelleen tämä puhelin. Ja sitten kun se on käynnistynyt uudelleen,
Sä lataat haluat, mutta kannattaa kuitenkin cache root checker. Sitten asennat ton ja teet ne jutut, mitä sinne näkyy. Eli painat, tässä kuvassa näkyy tuossa ekassa, että sun pitää pelkästään puhelinkuvasta. Sitten sulle tulee congratulations, this device has root access. Ja sitten se on ruutattu. Ja niin, ja sitten sulla on ilmestynyt tänne tämmönen King User juttu. Mutta tää video oli tässä, että tykätkää ja tilatkaa mun kanava. Ja mä tuun tekemään sitten muita puhelinpelejä ja tutoriaaleja, mitä nyt ikinä haluatte. Kyselkää kommenteissa. Ja joo, se oli tässä, että se on